Moikka kaikille! Tänään valmistetaan pullan makuista jäätelöä laskiaisen kunniaksi. Mä valmistan ensin köyhiä ritareita ja uutetaan niitä sitten kermassa, vähän niin kuin teetä valmistettaessa, ja tästä pullan makuisesta kermasta valmistetaan sitten jäätelöä. Köyhiä ritareita varten tarvitaan desimaitoa. Lisätään sinne joukkoon tomusokeria, kanelia ja ripaussuolaa. Sekoitetaan nämä keskenään, sitten lisätään joukkoon vielä vanilja-aromia ja 2 kananmunaa. Ja sekoitetaan tästä tasainen seos. Ei haittaa, vaikka tuo kaneli jää vähän paakkuiseksi. Sitten tarvitaan 4 pullapalaa. Ei ole mainos, mutta mä suosittelen käyttämään oululaisen pullava. Pullaa, se on ihan paras valmis pulla. Laitetaan pullat uiskentelemaan tänne maitoseokseen ja annetaan liota 30 sekuntia per puoli. Sitten käännetään pulla ja liotetaan vielä se toinen 30 sekuntia. Tämän pullan pitää olla pehmeä, mutta se ei saa hajota. Sitten paistetaan pullan palasia öljyssä keskilämmöllä 2-3 minuuttia per puoli, kunnes niiden pinta muuttuu kullan ruskeaksi. Sitten laitetaan kattilaan 3 desiä kermaa ja lämmitetään se höyryäväksi, mutta ei keitetä. Sitten pilkotaan meidän köyhät ritarit paloiksi ja nostetaan tuonne kuuman kerman joukkoon. Mulla nyt ei ole videokuvaa tästä, koska se jostain syystä se pätkä tuhoutui. Mutta jokainen nyt varmaan osaa nakata pullapalat kerman joukkoon ja laittaa kannen päälle. Ja annetaan tuon kerman maustua vähintään tunti huoneen lämmössä. Tämän seoksen voi tehdä jo edellisenä päivänä jääkaappiin yön ajaksi, jotta kerma saa varmasti maustua kunnolla. Mutta kyllä se tuntikin riittää. Sitten kun kerma on saanut maustua, niin siivilöidään seos ja puristellaan hyvin noista pullanpalasista kaikki kerma pois. Näitä pullanpalasia ei kannata heittää pois, vaan ne voi vielä paistaa pannulla öljyssä. Niistä tulee ihanan makuisia ja niitä voi käyttää vaikka jäätelön koristeena. Sitten punnitaan tämä kerma ja lisätään kermaa sen verran, että meillä on yhteensä 250 grammaa kermaa. Jos ei omista keittiövaakaa, niin kannattaa ostaa sellainen. Tai sitten suunnilleen 2,5 desiä kermaa on se oikea määrä. Sitten lisätään tänne joukkoon maito, glukoosisiirappi ja 1/2 fariinisokerista ja lämmitetään tämä seos taas höyryäväksi. Sitten kulhossa sekoitetaan keltuaiset, 1/2 fariinisokerista ja vaniljajauhe. Tätä seosta ei tarvi vaahdottaa, riittää, että se sekoitetaan vaan tasaiseksi. Sitten siivilöidään tänne joukkoon meidän kuuma kermaseos. Se ei saa olla kiehuvaa, se saisi olla maksimissaan 85 asteista. Näin meidän kananmunat pastoröityy. Sekoitetaan tämä tasaiseksi ja kaadetaan seos takaisin kattilaan ja keitellään seosta miedolla lämmöllä, kunnes se paksunee. Jos tätä lämmittää liikaa, niin sitten meidän jäätelöstä tulee lähinnä kokkelia. Sitten kun seos on valmis, niin annetaan sen jäähtyä kylmässä vesihauteessa huoneen lämpöiseksi ja ajetaan sen jälkeen jäätelökoneessa tasaiseksi massaksi noin tunnin ajan. Multa löytyy aiemmilta jäätelövideolta tarkemmin tietoa eri tyylisistä jäätelökoneista. Tämmöinen kompressorikone on ihan paras, koska tämä jäähdyttää tätä jäätelömassaa samalla ja saadaan ihanan silkkistä jäätelöä. Tämä jäätelömassa täytyy laittaa vielä pakkasen pariksi tunniksi, jotta siitä saa pyöriteltyä palloja. Se on alkuun tämmöistä pehmismäistä. Jos ei omista jäätelökonetta, niin sit voi tehdä niin, että kaadetaan valmis jäätelömassa pakastuksen kestävään rasiaan, laitetaan kansi päälle, nostetaan rasia pakkaseen ja sekoitetaan tätä seosta sähkövatkaimella 30 minuutin välein. Sitten kun massa alkaa selkeästi kiinteytyä, niin sitä kannattaa pyöritellä vielä lusikalla siinä loppuvaiheessa vaikka tunnin välein, ja tätä massaa täytyy pakastaa ainakin 4-6 tuntia. Jos tätä jäätelömassaa ei sekoita, niin tämä muuttuu tosi rakeiseksi ja kristalloituu. Tämmöisenkin jäätelön voi vielä pelastaa, eli kauhotaan se teho sekoittimeeseen ja sekoitetaan tätä seosta, kunnes siitä tulee tasaista. Ja sitten tämä nostetaan takaisin pakastuksen kestävän rasiaan ja annetaan jähmettyä kylmässä. Mä linkittelen tuon kuvauslaatikkoon lisää vinkkejä jäätelön valmistukseen. Täällä on meidän pullajäätelö valmis, kauhotaan siitä pari palleroa. Jos ei omista jäätelökauhaa, niin voi käyttää lusikkaa, silläkin tulee ihan tarpeeksi nättejä jäätelöpalleroita. Näin. Mä oon ihan super ylpeä tästä ohjeesta. Tästä tuli ihan pullan makuista. Jossain vaiheessa leivontaa mua vähän epäilytti, että tuleekohan tähän tarpeeksi makua, mutta tässä todellakin on tarpeeksi makua. Tästä tulee ihan laskiaispulla mieleen. Ja ajatelkaa, että tähän päälle laittaisi vähän vadelmahilloa ja kermavaahtoa, niin tämä muistuttaisi tosi paljon laskiaispullaa. Tai sitten tähän voisi laittaa jotenkin mantelimassaa. Mutta löytyy muuten tosi ihan ohje mantelimassaan, jos se ei ole karvasmantelliaromia. Se löytyy blogin puolelta jostain. Mä linkitän sen tuon kuvauslaatikkoon. Se on aivan ihana ohje.
Ei tää jäätelö kyllä mitään päälle kaipaa, tää on niin ihanan makusta. Jos tää tekis semmosen kaneelikastikkeen päälle, niin sit tää muistuttais vähän enemmän korvapuusteja. Mutta löytyy semmonenkin ohje jostain. Mä koitan penkoa sen esiin ja laittaa tuohon kuvaslaatikkoon. Tää ohje on niin huippu. Kerrankin tulee keksitty jotain hauskaa. Mä en nimittäin löytänyt suomalaisista blogeista pullonmakuista jäätelöreseptiä. Semmosta, joka toimis oikeesti hyvin. Mä tein muutaman ylimääräisen köyhän ritarin, pilkoin ne paloiksi ja käytin niitä jäätelön koristeena. Mä en sekoittaisi näitä pullonpaloja sinne jäätelön joukkoon ja laittaisi pakkaseen, koska sit näistä tulee liian kovia. Mä paistoin myös siitä kermahaudukkeesta ylijäämät pullonpalaset ja niistä tuli aivan ihania ja niitäkin voi käyttää ihan hyvin koristeena. Ne pysyy myös tosi nätti. Kannattaa ehdottomasti testata tuota ohjetta. Tuossa tuli niin täydellistä, mutta löytyy muuten blogista ihan oma laskiainen kategoria, josta löytyy kaikki mun laskiaiseen liittyvät reseptit. Sieltä löytyy muun muassa ihana ohje kuohkeisiin laskiaispulliin. Mä linkitän sen myös tuohon. Ja lisäksi muuta löytyy ohje vegaaneihin laskiaispulliin. Toivottavasti tykkäsit tästä ohjevideosta. Kiitos tosi paljon, kun tulit käymään tällä meidän YouTube-kanavalla. Nähdään pian taas. Moi moi!